Lasse, katsopa mitä Veeti tekee. Veeti. Näytäpä reippaasti miten juon kaakaota. Osaako Valtteri? Purase sitä keksistä. No on kyllä siinä. Kun eihän meidän piti käydä ennakkoon. Sunnuntaina mun pitäis äänestää Rovaniemelle Ylisviilästä. Ai jaa, miksi teidän piti käydä se ennakkoon? Mikä on se? Kun saatitte siinä, kun minkä käy ennakkoon. Ennakkoon saa käydä äänestää ihan siellä. Valtteri. Veeti. Mitä mä sanoisin? Veeti. Itse asiassa me oltiin silloin mummulassa. Se oli viimeinen ennakkoäänestyspäivä. Niin ne ajoi meidät Menikö- pois. Se piti mennä äänestää. Nyt hörppäät kaakaota. Yritetään näyttää toiseksi aamulla. Jäästääkö on pitkin kyliä suotu, ettei ole ajettu pois. Tämä tuli tänne just ennakasti. Jos laitan pellin tulelle, niin tuutteko? Mutta joo. Näytäpä miten reippaasti syö kaakaota. Kato. Ei, sitten katsotaan. Purase keksistä. Ei haluu. Ei haluu. Etkö mä halua? Ei. Kato.